sä oikein teet? No, me yritetään suunnitella sitä meidän Highfest-esitystä. Me ei olla päätetty vielä mitä esittää, tai mitä biisejä vetää. Miten niin päättää? Eiks meillä ole aina vaan toi bändi tuolla takana, joka sitten päättää meidän biisit alkaa soittaa? Me tullaan ja sleijataan, saadaan hurraukset, kumarretaan ja 10 plus aura points ja esitys on siinä. Sä saat sen kuulostaa siltä, että me ei ikinä suunnitella mitään, mutta loppujen lopulta niin mä ja Miku istutaan aina monta tuntia, suunnitellaan, valkataan biisiä ja sä et tee mitään. Mut jos te ootte niitä, ketkä enjoyaa tehdä niitä, niin miksei? Win-win, right? Mitä ikinä sä nyt sit sanot, mutta voitko sä kiltti antaa mun suunnitella tätä nyt rauhassa? No, mitä sä oot suunnitellut? Okei, no mä ajattelin, että idolit on ollut tosi pop viime aikoina, niin mitä jos me vedetään idoliesitys? Ei. Miten niin ei? No, en mä tiedäks, kun tuollaiset kaikki röyhlet ja glitteriset ja sit noi kaikki color responses, njaa, njaa, njaa. Niin, ei oikein mun juttu. Ja en mä tanssi tollasia tansseja. Liian söpöä, liian kawaii, ei oo mun juttu. No miksi sit osaat lovelivellä color responseja? Some? Some. Joo. Nyt kun mä pohdin, niin en mä oo kattonut sun hakuhistoriaa vähän aikaa. Se on aina kiva mennä kattoo, ei sieltä tiedä mitä löytyy. Oot sä tosissaan? Siis Revet on sun katsotuin YouTube-kanava oman kanavan jälkeen. Sitä on naurettavaa. Koko se puoli, että mä en jaksa röyhelöitä ja ja sitten tää on niin hauska. Älä esitä, ellei sulla ois mitään guilty pleasures. Ja Revet on ihan hyvä gruppi. No jos idolit ei käy sulle, niin mitä me sit vedetään? En mä tiedä. Miten niissä et tiedä? Oot sä ihan tosissaan? Oikeestiko? Joo, ihan aikuisten oikeesti. Aikuisten oikeesti. Tää on lapsellista leikkiä. Samaa juttua. Sä et ikinä kuuntele mitään, mitä mä sanon. Mikään ei sovi sulle. Ja tää on Jenneli, miksi mä en enää tee sun esityksiä. Miksi sit kutsuit mut tänne sun mukaan? No anteeksi, että mä haluan esittyä mun veljen kanssa ekaa kertaa puoleen vuoteen. Mä oon toiminut, että pitäisi tulla johonkin yhteisymmärrykseen. No, mullakin on paljon toivomuksia. Esimerkiksi uusia robukseja, ehkä uusia soolobiisejä vihdoinkin. Tämä on kyllä tosi kauan halunnut
Kaito ja Kakuponkaa tehdä boy groupin. Poikabändin. Kyllä. Mut ehkä se Joulu tai Kaitopukki pystyisi tuomaan sullekin sellaisen lahjan, paitsi jos itse olisin sellainen, en kyllä jaksaisi. Mitä sitten tehdään? Jos idolit ei käy. Mitä sä katot? Miten saada ilmaisia robukseja oikeesti? Miten jos tätä vois käyttää johonkin muuhunkin vaan? Muuhun kuin biiseihin. Haloo, toimi! Ihan oikeesti. Ei tää toimi. Mitä sulle kävi? Eikö se ollutkaan niin kiinnostava se video, miten saada ilmaisia robukseja? Haloo? Oikeesti, et sä edes voi puhua munkaan, ihan ärsyttävä. Haloo, Len? En mä tarkoita sitä oikeesti. Tuliko tippa linssiin? Oh my god! Käydikö mä tää? Vilkuta yleisöä. Wow! Heiltä Peppu! Yeah! Tää on niin siisti. Mitä kaikkea mä voin tehdä? Kukas nyt on se paras Kakamine Kaksonen? Ja mä oon se voittajakin jopa. Okei. Elikkä, me voitais vetää Evil Chronicles tai Jumpia tai... Tämä oota, kun sä et vastaa mulle. Tai me voitais vetää jonkun toisen Vocaloidin biisejä, esim. Mikun tai Kaiton tai... Nyt tää menee vähän oudoksi. Ossepe ja Hassu ja tosi innoissaan tanssia munkaan. Toisen ryhmien esiintyminen. No niin, sitä mä näkin. Hassu ja sulla on niin mahtavia ideoja. Sä oot niin taitava sisko ja niin upea ja vahva. Okei, elikkä siihen biisiin. Niin mä ajattelin, että me voitais vetää Mikun biisi. MP? Kerro toki lisää, aivan mahtavalta kuulostaa. Okei, elikkä. Hei. Tulla oli aivan mainio idea. Mä en ehkä saisi kertoa tästä, mut me haluttiin esittää siis... Len, lopeta!
tehdä. Anna tänne. Mitä? Anna tänne. Lopeta mun seuraamista. Anna tänne. Lopeta! Anna. Vai mitä sulla on mennyt? Tänne. Lopeta! Siis, sä et edes kuvittele, mulla tuli äsken sellainen joku visio, että saisit mukavassa jotenkin saanut mut kontrolloitua ja jotenkin mä olin sun voodoo-nukke ja sitten... Ihanaa, että oot takaisin normaaliksi. Ja toi kuulostaa siinä aivan hullulta. No niin, mä sanonkin sitä, mut mitäs sen biisin kanssa? En mä sit loppujen lopulta päättänyt mitään. Et päättänyt mitään? En. No, aina sä vaan valitat musta, että mukamassa mä en osaa päättää mitään, vaikka itselläsi ei ole mitään ideoita päässäs. Ja aina kun sun pitää olla niin cute ja kawaii ja esittää, että sä olisit jotenkin tosi vastuullinen, mutta et sä edes osaa sellainenkaan olla. Sä oot vaan niin kontrolloiva sisko, mä en vaan kestä. Hei, mun tuli idea. Mitä? Control. Control. Riitti. Toi. Kaukosäärin. Se on rikki. Miksi? Mä rikoin sen. Koska silleen, no... Okei, eli mä käytin sitä kaukosäätintä huonoon, eli mä niinku painoin sitä ja sit susta tuli tosi outo. Ja sä olit silleen, oh my god, sä oot niin hyvä ja söpö, sä oot paras sisko ikinä. Ja mä olin vaan tosi innoissani, koska sä et ikinä enää halua esiintyä munkaan. Mut sit yhtäkkiä niin Mesmerisin aikana niin tää kaukosäätin jotenkin riivasi sut ja sä olit silleen, anna se kaukosäätin mulle. Ja sit mä rikoin sen. Niin basically mä pelastin sut. Mä oon aika speechless tosta, mutta toi kuulostaa ihan sikahauskalta. Kerro lisää. Lensi biisi. Niin. No, mulla on kyllä laastari, että mä voitais korjaa toi. Pet!説明書は紛失しておりますが